Maistellaan perulaisia hedelmiä. Tämä on papaja. Tämä on tosi terveellinen. Maistetaan. Näytä herkulliselta. Tosi hyvä. Tosi makea. Tässä on chirimoya. Katu on tosi iso. Oho, on tosi valkoinen sisältä. Tosi raikas. Tämä sopii jälkiruokiin. Tämä on granadilla. Katsotaan. Oho, on tosi vaikea avata. Tällainen on sisus ja älä pureskele. Tosi hyvä. Tämä on avaimanto, ananaskirsika. En ymmärrä, miksi on ananaskirsika, jos ei näytä ananakselta. Tosi terveellinen ja tosi makea. Tämä on pitahaya. Tällainen on sisus. Tämä on sama maku kuin granadilla. Mä oon kuullut, että tämä auttaa sun vatsaan. Ja ole varovainen, jos sä syöt paljon, sä mene vessan sitten. Tämä on paka. Oho, näyttää isolta herneeltä. No niin, avataan. Älä pureskele. Iso siemen on hyvä, mutta vaikea syödä. Perussa on paljon muitakin hedelmiä. Kun mä oon Suomessa, mä ikävöin halpoja hedelmiä.